osaajista on kovempi kilpailu kuin koskaan. Mä oon työskennellyt henkilöstöalalla ensin konsulttina ja sit useammassa isossa pörssiyrityksessä henkilöstöjohdon tehtävissä. Ja siinä on päässyt näkemään tänne, miten avainhenkilöitä sitoutetaan, palkitaan ja toisaalta miten se on esimerkiksi viimeisen 10 vuoden aikana muuttunut ja kehittynyt. Etenkin jos puhutaan PK-yrityksistä, niin avainhenkilöitä rupeaa yhä useammin olemaan kaikki työntekijät. Jos mietitään, että miksi ihmiset ei sitoudu, miksi avainhenkilöt ei sitoudu, niin kyllä ne suurimmat syyt on usein siinä, että ei uskota yrityksen strategiaan, ei uskota yrityksen menestymisen mahdollisuuksiin. Kyllä se työntekijätyytyväisyys ja avainhenkilöiden sitoutuminen ennen kaikkea rakentuu siitä toiminnasta ja toiminnan tavoitteista. Pystyykö ihminen ne tavoitteet ja arvot ja toimintatavat allekirjoittamaan? Oleellinen juttu on henkilökohtainen sitouttaminen. Eli pitää löytää ne yksilölle sopivat tavat sitouttaa. Totta kai yrityksessä pitää keskitetysti miettiä, että mitkä ne mahdolliset keinot ja työkalut on, mitkä meillä on mahdollisia ja mitä me voidaan käyttää. Mutta sen jälkeen se paketti ja kokonaisuus pitää olla yksilöllinen. Varmaan tänä päivänä semmoiset keinot, mitkä auttaa yksilöä ylläpitämään sitä omaa työmarkkina-arvoa, on ihan keskeisiä. Eli ammattitaidon ylläpitämiseen ja ammattitaidon kehittämiseen liittyvät asiat. Siihen liittyy esimerkiksi kouluttautuminen, mutta yhtä lailla myös mahdollisuus työskennellä erilaisissa työtehtävissä. Työn kierto, uudet vastuualueet, uudet työtehtävät ja sitä kautta päivittyvä osaaminen.